Ja oikein mukavaa maanantaita heinäkuun ensimmäistä päivää uutta viikkoa. Melkoisen kohtalaisen komeaa sellaista kaikille rakkaille hevenassukoille ja hapsenkakkiaisille. Täällä taas tutussa paikassa. Pilviä on, mutta kyllä sieltä ystävämme Arskakin aina aika ajoin mollottaa. Juu, tuossa kävin, mikä se nyt on tuossa Mäkkäriltä vähän niin kuin eteenpäin. Se on kierrätyskeskus vai kierrätysliike, joku semmonen. Kävin kattelemassa noita käytettyjä jääkaappeja kylmäsavustukseen. Nimittäin entinen kylmäsavujääkaappi sanoi yhteistyösopimuksensa irti. Ei vorki enää. Mutta ei siellä ollut. Yksi oli semmonen jääkaappi pakastin sydeemi 130 jörgenssiä, mutta minä kun en tarvitse muuta kuin semmoisen ihan pelkän jääkaapin. Täytyy jatkaa etsimistä. Ja. Niin, onhan mulla tässä vähän syötävääkin ja testaavaa. Tämä on pizzapaikan hot pollo pizza. 9 € maksoi. Ja olin jo lähdössä poikkeen sitten, kun tämän pizzan antoi. Niin se kysyi, että muistitko sen limppari ottaa? Mä sitten, minkä limpparit? Enhän mä tilannut limpparia. Niin tähän kuului mukaan. Tölkki limppari. Sai ottaa minkä halusi sieltä. Niin mä otin sitten tommosen Zero Sugar No Calories Coca-Cola. Aika kylmä. Siinäpä on hot pollo. Tässä on kanaa, ananasta, aurajuustoa ja chilikastiketta. Siku ei oikein mennä tuosta LCD-näytöstä nähdä. No, kai se siitä ihan hyvää pikkukuvaa tulee. I hope so. Odottakaa sitten siinä pieni hetki. Minä tästä slicein tempaisen itselleni testiin. Lähtikin vähän isompi slice. Oi. Ai. Tavaraa aika mukavasti kyllä. Noi kanatkin, niin tommosia ihan kunnon palasia. Näin sen täytyy homman edetä. Ei kun maistelemaan. No joo! Nyttepä täyttyy kyllä. Sano, että on nimittäin mavullaan. Nam. Ja pohja. Ole kärtsännyt. Juuri perfekto. Ja todellakin tavaraa on.
kamaa kyllä riittää. Pohjakin semmonen sopivan rapea. Ja kyllähän tuossa näytti työmiehiä syömässä olevan ja puhelin piris koko ajan. Näkyykö sieltä varjoa vähän? Täytyy hypistellä pieniltä kätöstäni. Tää näköjään ihan suosittu maista ilmeisestikin. Pizzapaikka. Kuunnelkaapa sen reuneuvon purasen. Ei tässä ole mitään vaihtoehtoa. Se on 5/5. Aivan. Ehdottomasti. Ja vielä tosissaan sai kaupan päälle sitten 033 limpparin ottaa. Avot. Tämmöisellähän se onkin hyvä huuhdella. Hot pollo pizza kituisista alas. Joo. Mutta minä rupean tässä syömään nyt. Ai niin, nyt täytyy kyllä kertoa. Odottakapas, minä käännyn tässä ihan. Oli siellä. Mikä se nyt on se kierrätysliike? Kierrätyskeskus tai joku tämmöinen. Katselin niitä jääkaappeja siinä. Niin siellä oli tämmönen. Mitähän se mies olisi ollut? Jotain. Pitää laittaa pikkusen tätä pizzaa tästä nyt niin kuin poispäin. Nimittäin muurahaisia alkoi tulla. En halua, että muurahaiset ovat pizzassani. En halua syödä muurahaisilla höystettyä hotpolloa. Siirsin tähän näin. Tuommoisia pikkumurkkuja. Niin. Olin tosissaan katselemassa sieltä jääkaappeja, niin semmonen olisiko ollut, mitähän se mies olisi ollut, 50 ehkä, suurin piirtein. Hänellä oli, tiedättekö, musta nahkatakki ja mustat aivan älyttömän tiukat nahkahousut ja kaiken kruunasi naisten korkokengät. Siis ketäänhän ei pidä tuomita. Jokainen on semmoinen niin kuin haluaa. Mut kyllä vaatii pokkaa yleiselle paikalle tulla. Siis hänellä oli ihan kunnon parran sänki ja lippalakki päässä. Korkokengät, nahkahousut, aivan törkeen tiukat nahkahousut ja nahkatakki. Et kyllähän se hieman niin kuin herätti. Huomasin siellä kanssa ihmisissä niin pieniä semmosia kummaksuvia katseita, mutta jokainen tyylillä, ei siinä mitään. Antaa hänen kopsotella korkkareissa. Ja ne oli nimittäin korkeat ne korot. Varmaan semmoinen joku, olisiko ollut 5 senttiä ylikin. Hirveä kopse kuuluva, kun kaveri päästeli menemään siellä. No, ei siinä mitään. Ei se ole minulta pois. Meitä on moneen junaan ja näin päin poikkeen. Mutta nyt minä alan syömään tätä pizzaa, ennen kuin muurahaiset ovat sen tuonneet. Hei, vielä yksi juttu. Minä tein YouTubeen nyt semmosen ihan uuden kanavan. Siellä ei ole yhtään tilaajaa vielä. Kun Gale Slots, mä laitan sen osoitteen nyt joka videon kuvaukseen, niin arvostan erittäin paljon. Siis kaikki nyt, keitä kiinnostaa live-striimaaminen. Mä rupean nimittäin siellä tekemään näitä live-striimiä, näitä slotteja pyörittelemään ja pokeria live-striimaan kanssa. Ja jotain muutakin ehkä. Niin käykääpäs ottamassa Twitchissä Gale Slots ja YouTubesta löytyy Gale Slots myöskin. Siellä ei tosin ole yhtään mitään vielä. Et se on, odottapas nyt. Odottakaapas nyt. Teinkin mä sen lauantain. No tuossa viikonlopun aikana mä sen kumminkin pyörittelin sen kanavan tehdä.
Siihen pitää jonkunlainen semmoinen oikein hieno banneri tehdä nyt tälle kanavalle ja näin päin poikki. Mutta nyt tarvitsisi vähän tilaajia sinne ja katselijoita. Käykää ihmeessä tilaamassa. Subscribe my Gales Lodge Gaming Channel. Joo, mutta linkki löytyy kuvauksesta. Twitch ja YouTube molemmat löytyy kuvauksesta. Näihin upeisiin kuviin ja hieman hämmentyneisiin tunnelmiin tämän nahkakorkkarimiehen nähtyäni. Jep, näihin kuviin tunnelmiin. Morjentes!